Ja tämä boulevardi, jota hääpari nyt ajaa, on nimetty nimenomaan Albert ensimmäisen mukaan. Hän oli tällainen tiederuhtinas. Ja sitten Albertin isä, ruhtinas Renier, oli rakentajaruhtinas ja sitten Albert haluaa taas tulla muistetuksi ympäristöasioista. Hän on perustanut säätiön, jonka tavoitteena on edistää ympäristöasioita ja kestävää kehitystä, ekologisuutta. Ja todella ruhtinas Albertin itse asiassa tällainen poliittinen ja filosofinen linja Monaconkin suhteen on se, että hän yrittää panostaa asioihin, jotka ovat ikään kuin tulevaisuudessa globaaleja asioita. Ja sillä hän yrittää ikään kuin päästä kauemmaksi kuin mitä tämä 2 neliökilometrin pinta-ala hänelle antaa, ikään kuin levittää tätä Monacon sanomaa tai hänen omaa filosofiaansa ja politiikkaansa laajemmalti. Ja sitten lisäksi ruhtinas Albert on yrittänyt hyvinkin paljon ikään kuin muuttaa Monacon kuvaa, tätä negatiivista kuvaa, joka Monacoon on usein liitetty rahanpesusta ja finanssirikollisuudesta. Ja itse asiassa onnistuikin 2 vuotta sitten saamaan Monacon pois länsimaiden tai teollisuusmaiden järjestön OECDn harmaalta listalta, mutta OECD edelleen odottaa, että Albert lunastaa lupaukset, joita vastaan Monaco saatiin pois tältä listalta.